Hei, tiedätkö kuinka paljon jäitä tai kylmäpatruunoita sä tarvit mukaan veneeseen, kun sä haluat laadukasta ja hyvää raaka-ainetta myös kesäkuumilla? No niitä muuttujia on itse asiassa aika paljon, mutta oleellisin niistä on veden lämpötila eli kalojen lämpötila. Talvella peli on ihan eri, mutta tälleen kesäkuumalla kylmäketjun aloittaminen veneessä on tosi oleellista. Kun vedet on lämmennyt sinne 20 tietämille, niin reilusti kylmäkalla ja kylmälaukku vesillä on ihan pakko. Mulla on sellainen nyrkkisääntö ja laadukkaan raaka-aineen takuu, että tälleen keskikesällä mulla on kylmäkaloja mukana saman verran, kun mä aion ottaa ruokakaloja. Eli jos otat ruuaksi vaikka 2 kilon kuhaa, niin sulla on mukana 2 kiloa kylmäkalleja tai jäitä. Pari tällaista isoa jäädytettyä vesipulloa on 3 kiloa. Ja esimerkiksi pari tämmöistä isoa kylmäkallea on reilun kilon. Eli varaudu kunnolla. Näin sä pärjäät kesäkuumillakin ja kylmäketju alkaa nopeasti ja kunnolla. Muista hei, että me ollaan kuitenkin menossa sinne 0-3 asteeseen. Jos sulla ei ole veneessä kiertovesisumppua, niin verestä ne kalat ja heti sen jälkeen jäihin. Jo varttikin siinä kuumalla helteisellä veneen lattialla, niin ei ole yhtään ihme, jos kala maistuu tunkkaselta siellä ruokapöydässä. Eli keskikesän kylmäpelisäännöt. Kylmäkalleja yhtä paljon kuin ruokakaloja otetaan. Hyvä verestys, puhtaus ja nopeasti kylmää.